Täällä taas tutuilla kulmilla juhannuspäivä ja tämmöstä piti kuvata, eli tässä Mäkkärin pihalla on aika kauan ollut tämmönen homma. Eli en tiedä, mutta tässä on ollut tämmönen pieni autopommi, terroristit tullut jo Suomeen asti. On se tää Vaarala on aika paha paikka asua, joo. En tiedä, siellä on taidettu syödä tuota McDonaldsin ruokaa ja sitten on käynyt huonosti, kun siellä on tuo pussi. Aika hullua jälkeä kyllä. Onko se sytytetty palaamaan varmaan? Tai sitten se on autopommi varmaan räjähtänyt. Tässä on viereinen auto ottanut kanssa vähän damakea. Miksi on tuolla on tuota... Tää on ollut aika kauan tässä itse asiassa varmaan. Silloin kun mä sen pääsiäisvideon tein, niin mähän taisin tässä syödäkin. Et se ei silloin ollut, mutta olisiko kuukausi ehkä? Tai onko kahta? Kauhan siitä pääsiäisestä nyt on aikaa, en tiedä. Mutta jonkun aikaa sen jälkeen tää on kyllä tapahtunut. Eli tässä on sytytetty auto tuleen. Aika hurjaa. Joo, ei ole vieläkään tästä lähtenyt. Ihan umpiroostessakin alkaa olla. Että joo, semmoista. Mutta niin, haetaanpa tästä aamulla johon aamiaiset täältä. Tai ei se aamiaista enää ollut, mutta hot tomato beefin ja elmako hampurilaisen. Ja, tai siis toinen oli ateriana. Ja nyt hakis McNuggetit. Katsotaan, millaista tulee settiä. Joo, täältä tähän.